Mellakka Festival. Me ollaan tää näin. Mikä 53. Osmo-video, missä mä oon? Mä oon kuuluva härön juttuja. Tätä. Okei. Ettei voida jatkaa keikkaista, että lavaa turvallisuus seistä. Morjesta, ja se on Osmonautti tässä näin uuden videon parissa. Ja tänään me ollaan tultu tänne mun kotikonnuille Hämeenlinnaan. Tai siis mä oon tosta Turengista vierestä kotosin. Ja tuttuun tyyliin tällä videolla on keikkamatskuu, bäkkärihengailuu, aluemeininkii. Tätä. Okei. Toi on sairas. Sulla on kultainen. Joo, mulla on itse asiassa myös koko suu ja sit mulla on myös semmonen, että niinku tää toinen on punainen. Tää on niinku twinin. Tää on niinku album cover, kato. Tää on silleen tälleen venaa. Pienit zoomi näin. Album cover tässä. Screenshot. Noin. Sit kun meillä tulee biisi tosta, mä otan sen tätä. No mitä meillä studio? Mis mikki? Läki. Ehto päällä vaan. Joo, täällä ollaan mellakkaa. Ja sellaista. Yeah, beach. Hei. Siinä oli mun bar. Se oli, sä äänitippasit sen vaan. Mä tulin tosta ylös, kattokaa tää. Headshot, ui! Illanpää esiintyjä. Otiko iso ääntä? Jee, kiitos mellakkaa. Eket sulle äsken tossa ennen keikkaansa kertoi mulle, että se ei oo ikinä heittänyt keikkaa sateessa, että tää on sen ensimmäinen. Vaikka sataa, jengi on kyllä messis silti, joka siisti nähdä. Ai vitsi, se on kädet täynnä. Ai ei oo, mä oon esille. Uusi bracelet! Tää. Kun käytiin just 2 tuntia mun mekkiin. Ai vittu. Varo. Tää tekee jotain rituaalia, että sotii vittu maton alle ja alkoi tekee jotain vähän. Siis onks sulla fresh kengät suoraan boksista? No, mä oon ihan fresh. Kaikki on tietysti. Mä sain astua tuohon ennen kuin mä. Mut ei aina, se ei saa tulla tavaksiin. Mitä? Nostan kädet. Mä olin sä rikki, mä olin sä rikki, sä rikki. Sikäläsin vittuin nousu, jos mulla oli kätty mousu. Kätty mun kärkkus, nekin mun arkus, sytäni mä tosin, nimeltä Marko. Korelon! Sisään! Korelon! Sisään! Korelon!
kuin myyjää. Ja sano mua ylimielisiä. Aana penis tyhjielisellä. Juokse rahan perässä, vaikka ei oo jarkoi. Mistä sauna rämpi, koska on? Suomelle ei oo vaikkoi. Forko antoi mulle ämpää. Selin track suit, mä oon vetämässä fätkää. Paluun! Mellakko pitäkää vitusti ääntä itsellemme, kiitos! Okei, jengi kiljuu, okei. Mitä mimi missi sen haluu päästä irti? Sun lojaliks on kiltti, sä puhuis on viina. Katsessa piu! Nyt laitoin mun jäinen vastu, koitin kuvaa. Mitä mimi missi, mä haluu päästä irti? Sä mä saa mut jengi kuvaa, sun kiin. Mitä mimi missi, sä haluu päästä irti? Nää on muuta, te mitä itse meni. Nyt on vähän kyllä tommonen. Toi on vähän parisuuden energiaa kyllä. Hei, nyt rauha. Täät pesee. No siinä on varmaan viisi ainakin. Kiitos. Katsotaan se kuotu hyvin. Voit sä ottaa meistä vielä kuvaa? Mä tiedän, sä olit mun kaveri. Toi näytti vähän siltä, toi vaimo. Ihan nopeasti, me otetaan kuulla muutamia sanoin, miten meni keikko. Viime vuonna sulla oli avauslotti, nyt tänä vuonna sulla oli parempi. Tänä vuonna oli vitusti parempi slotti, tai sillain niinku tiiäksä toi energiaa huomaa siitä, kun jengi on päässy jo lämmittelemään. Ne on päässy vetää jo yhden keikkaa, kaksi keikkaa, kolme keikkaa, täällä on ollut kumminkin kovat esiintyjät kanssa ennen tota jo tiiäksä, niin jengi oli vitullit, mä fiilasin vitusti tiiäksä. Ja sillain, ja sitten ilma oli kans hyvä, ettei satanut, toi ois ollut vitun perseet, jos ois satanut, koska se on sit se syö kaikki. Junnut oli vitulli, ja mä näin sä kuvasit sen missivideota jonkun sieltä, joku kun jengi pomppi paskat ja poskittas vitulli. Se oli hauska, kun joku muu jäätyrivistä oli silleen, Kurilla mä haluun nussiin sua, onks toi normi? No, mä oon kuullut härön juttuihin, mut mä tykkään noista, koska nää on vaarallisia naisia. Vaarallinen nainen, haluun sä olla. Mä menin kohtaan, vittu. Punainen akku, mun on pakko katkaista tää, ettei tää ei korruptoidu. Come on, käydään hakee jotain safkaa kohta. Sä sanoisit ja haluskaan, että voit väisin. Sun käteeni lastin tän aina tarttuisin.
Ihan sairas sade alkoi yhtäkkiä. Vitun iso rotsi vetää keikkaa tuolla tällä hetkellä. Ja tuolla on jengiä silti ihan sikana kattoo niitä. Niillä on kyllä näköjään lojaaleja faneita, että vaikka tulee noin paljon vettä, me jää silti tsekkaa meininkiä sinne. Toivotaan, että tää menee pian ohi. Tää ei oo kyllä kovin kiva, pakko sanoa. Perkele! Vitsi. Vittu mä ihan pajamajoja, mut... Se korva, anna mä käy. Koitetaan saada vähän safkaa. Sade loppu nytte. Mä menen tuohon. Big Steppo. Korva. LV Steppa. Vuotisuunnittelija, hä? Sä baby. Kettomassa vetää taustalla, kuten varmasti kuuluu. Kävin kattoo äitin kanssa vähän keikkaa. Mä en tiedä, onko tää hyvä juttu mennä yhdellä kädellä täs. Mitä mellakka? Ei, mellakka, mikä meni kyy? Toivottavasti mä en liukastu, tää on aika märkä meinaa. No niin, laula se! Vittuuks sä tiedät siin? Kopesta Helsinkiin. Siin kuulitte, mellakka päivä 1 on nyt purkissa. Päivä 2 lähtee nyt käyntiin. Tulin tänne kirjaimellisesti joku 2 minuuttia sitten alueelle. Asusteet kuntoon. Mellakka on sitten valmiina, hä? Kaikki menee paskas, kun se paska droppaa. Lopetanko me ennen kuin kortit pohjassa on tie? Mihin me tyy mun mukaan? Viitit laittomia, kun näyttäisi jahtel videoutuu väärtele laitoksia. Tää rap ei oo mulle mitään kautokisaa. Kuvaa varten! Yläilmoihin ja puha... Ei vaan, mä meen molemmatani. Mitä, kun mulla sataa ongelmaa? Uusi paalo drip. Uudet hampaat. Gei. En oo menos tutka. Oi vittu, nyt tulee vettä. Vitut lait. Vitut lait. Vitut lait. Tässä lähtee 3-4-YKK. What's up, mellakka, tässä on Jore ja Zippo. Meillä on ihan just keikka, jos te haluatte juhlia meidän kanssa, te tiedätte missä me ollaan. Päällä vaan kello 15.00. Let's fucking go! Tätä. Tutu. Pitku future. Papin tags, you know. Ei saa flexaa. Ei saa flexaa. Pitää olla vaan sillä niinku, et... Humble, pieni tässä. Joo, mulla on vaan sillä, et... Mä oon ostanut. Todellakin, kyllä. Toi mitä leijan. Mä oon ostanut. Ei, näytä päki vielä. Onks toi uus? Mä oon ostanut. Mut onks toi uusi? Mitä sä oot hankkinut ton? Mä oon ostanut. mä tuun Jore takaa. What do you mean by that? Yeah,
Kyllä, se on kyljessä, mutta siis...
Pitäisikään mun mitään hommaa tota keikka. Joo joo joo. Kommentteihin alas, että ens mellakaan. Mä oon näyttänytkin tälleen näin. Laittakaa kommentteihin alas, että vielä sä mitä hankin grissit. Ja ensi vuoden mellakas sitten seuraavassa vlogissa äijä tulee tänne ja sit sä teet näin. Kiitos, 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 kiitos. Kiitos äijä. Mut älä piisota tunteisiin, jos näet kilpailuun, niin sä oot alhaalla. Mä kävelen sun päätä, mä kävelen sun läpi, älä kätele, jos näet heitä sulle bitch läpi. Suora sun feissiin, sori, sun on vaan jotain vena vena tos. Nää antaa mulle nimensä lausuta ikonia. K-O-N-I, mistä mun naama on tunteisiin, joo I. K-O-N-I. Jengi puu, koska niiltä ei irtoo mul ku teitä. Senia, sä tulit just lavalta noin 2 minuuttia sitten. Me halutaan kuulla, miten keikka meni. Vitsi, hyvin, oli hieman häflää. No vittu, nyt alkoi vähän sataa. Mennään katsoa kuitenkin Sexmanin keikkaa tällä. Lähetään sinne. Mitä? Mitä? Jaako, Jaako? Kyllä sä oot local julkista. Täällä. Paljon kuuntelee jo. Se on ympäri Suomea. Ai niin, totta, totta. Et se on myös kampi. Pierre, hei kiitos keikasta. Muistakaa mun nimi vaan sen ja baby. Liia, en muista, mutta mä käyn katsomaan tekemään. Olo, hei. Toi kova, toi kova. Sexmane! Ensimmäinen biisi Ines. Mä otan tästä vähän meininkiä haltuun. Tää on vähän kyllä vaarallinen paikka, mut ei se mitään. Okay, this is crazy, man! Lämmätti just äsken, bro. Suoraan lavalle, veli. YKK, let's go! Ottanut riskei, mä oon playa. Laitti kasino ja daami vieres leija. Kaikkia kertoimia mä menin vastaan. Ei tän pitänyt mitenkään ikinä natsaa. Niin paljon, niin paljon itsestäkin. Let's fucking go. Kaikkia kertoimia mä menin vastaan. Ei tän pitänyt mitenkään ikinä natsaa. Typerä viileä, voi päättää.
tätä lifeissa yhdellä liikkeellä. Ei mitenkään niin, sä itse sen päätät, se on itsestä kiinni. Mut sen niistä cashtryä sitten mä käännän. Yks rommi Red Bulli, nimeä jäätä. Äijä mun vieressä on pimeisen päästä. Osmo, voidaanko ottaa kuva? Joo, joo, otetaan. Kiitos. Story se pelkää raskaa. Et jos lähtis nyt. What the hell? Ei voi spoilaa vielä. Veli, tää on tietsä kuukaus, että tää on tubes, tietsä. Ei tää on tietsä kuukaus menee vielä, tää on tubes. Ai joo, no veri. Ei oo live, ei oo live. Mä en oo tietsä Aishow Spirit, tietsä. Kai sen oot, tietsä. Tietsä, tää on suoraan... Tää on ehkä 53. Osmo-video, missä mä oon. En mä tee riittää, ei toi riitä. Sulla on ehkä, musta tuntuu 78. Joo, 78.5. Se on meno. Tää on ready to go. On vähän ready to go. Yes. Kato! Oi! Ai, sori, sori! Kato! Kato, kato! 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 Oi! Oi, oi, nyt meni. Sulta on anteeksi. Joo, mitä veli, veli. Mä sanoin siis äsken kameran laitoin just kiinni. Mä sanoin, että mä katoin kameran kautta, niin mä en nähnyt tota viimeistä, jätsä. Mitäs mikki? Vähän random kohta ehkä, mutta... Go!
Tässä on tää Mikki. Vittu huuhko, toi oli vitu pitkä. Mitä? Mä tulin tänne, että me heittää tää biisi, bro. Jeri, bro, toi keikka meni liian pitkäksi. Ei se 10 biisiä ainakin. 10? Enemmän. Osmo, onks uskomaan? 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 Osmo, se mitä sä teet kuussa, oliks sulla muuta? Mitä? Se ei oo yksinkertaista. Täällä on freestyle, se pitää kuvaa sinne. Okei, okay, no niin. Heitetään, heitä freestyle nopea. Tähän heittää. Tuu heitä freestyle. Mikä on aihe? Neitsyt. Mä oon vittu neitsyt. En oo saanut ikin. Ei oo vittu seissyt. Okei, okay, ei mulla ei ikinä vittu seissyt. Silloin joo, kun sä sait, niin se tais olla 70. Joo, okei, okay, noin. Tiedätkö 70 rakastaa se Geni? Mun päivä villi tykkää poppaa sanaksi. Hei. Tää seuraava juttu menee, tiedätkö, maksumuurin taakse. Eli Kajo vastaan Ahti. Älä vittää. Ahti aloittaa. Noniin. Ahti aloittaa. Dissaa sitä ihan vitu paskaaksi, koska se on niin vitun jaskaa. Joo. Hei, nyt sä ehkä painostat mua vähän liikaa. Mä oon, toi on muffassa ja mä oon tyyliin Simba. Sen takia sä et vaan hiffaa, et mä vaivan dissaa liikaa, koska muuten mä saan Kajo turpaa litsarinkaa. Mut MC Kajo tulee mikkiin ja droppaa hullun lainen. Jos mä räppään siitä vastaan, mä saan Spurgun maineen. Ja mä oon siihen vittu hullun lainen, jos mä vittu tekisin niin. Koska kukaan ei haasta Suomen mestarii. Ja läpät lensi, en tullut battla vaan pummimaan Ahdilta densi ihan legit. Voit sä heittää mulle yks veli? Ei pysty räppää, kun paikka puuttuu mun manageri. Ja voida huhut nytte vahvistaa, vaiks meillä on beefi Osmoa. Ei meillä on silti beefi Ahdinkaan. Koska jäbä pelkkä nulikka, pidä sut kurissa. Tommonen paita vaikka pelaa edes fudista. Että käänny edes kutos divaris sul himas. Vittu joku fajus vanha kultamitali. Hyvä et otit Kajon messiin, niin saadaan äijän katsojii. Noin. Äijä sanoo, että tää paita hoitaa vittu fudista. Aha. Kun mä katon sua, mä haluisin sua kutittaa. Joo. Ja vittu sukistaa sun... No niin. Mä en sano jotain sassettiin. Kumpi voitti? Tää tämmönen. Mutta tää oli taas oma tulokseen Kajo pelaa plus 6 händeriä. Kyllä mä sanoin, että mä ehkä jopa annoin kovemmin. Ja sikava fiilis siitä, että sai tuoda äitin tänne alueelle, niin kuin viime vuonnakin. Ja että pääs näkemään turistia, niin kuin viime vuonnakin. En mä tiedä, siinä on jotenkin semmonen fiilis, kun äiti fiilaa räppiä kaikkea. Sit sen saa tuoda tänne näkemään niitä artisteja, niin... En mä tiedä, siitä tulee hyvä fiilis. Vei, näytä miten pallo pomppii. Mä oon kuullut, että sä oot tullut futari tälleen. Oi, vittu, ää potkas mua melkein päähän. Nonnii, okei. Okay. Sä meet ineineen. Sä meet niinku ineen. Kalman composure. Pidä olla futari, mutta tiedätkö polvi. Ei ku, mikä se oli? Kyynärpää meni tiedätkö. Näytä vielä. Bro, tää pallo sille ei saa, bro. Se on kevyt. Mä halutaan saada onnistunut meininki. Joku pieni, mitä saa vähän vämät märäksi. Okei. Off!
Pop. Okei, toi oli kova. Ei ole kova. Ai, no sit se on done. Toi oli kova. Around the world. Around the world, just la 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 la. Come on now. La. Mellakka festival. Me ollaan tää näin. You know, man. Mun kaupungis näin. Hey, ball as usual. Balling as usual. Hey, hey. Kledos. Kledos. Tee uudestaan. Bro, tee toi uudestaan. Veli, tee toi uudestaan. Tee toi uudestaan. Tee toi uudestaan. Me halutaan nähdä videolla. Tee se mitä äsken teit. Okei. Oh, hey. Oh! Mä kunnon tietysti karate meiningi. Bro, we've been jumping fences, bro. Yeah, we've been jumping fences. Mikä siinä oli? Aina tuplakutki täällä äijällä. Tänne mulla sitruunaa tuossa seas vähän. Ai on. Joo. Sä oot laittanut vähän tietsä uutta spicea, tietsä. Vähän. Tää vähän niinku tietsä alkuun niinku tietsä playbackiin, sit sä lisät Obi Keys siihen, sit sä lisät tietsä uuslava meininki tälleen. Joo. Orgaaninen, tietsä. Mulla on tietsä sitruunaa kupissa, kaksi kuppia, että voi mennä vähän chillimmin kuin Obi. Niin, no, niin just näin, just näin. I'm ready, bro. I'm ready. Born ready, man. Let's get it. We got chicks in the back, sticks in the back. Big fucking rap. My gangsta bitch, ei tanssi valssi. Tää veijä pistä paha äijä tanssi. Mä oon caballero, siksi sano mulle pappi. Tää veijä ei pysty vastustaa, kun ne näki vei lavallinen tappa. Mitenkäs Hamelina? Oletteko te vielä messissä?
vittu terkku. Oliks tää kestan? Tää oli vittu terkku. Tää oli vittu tuhma BMW, Opium, oliks? Viper. Tää oli vittu Viper keikka vielä. Come on. Viper, Viper, Viper. Alloin tämmönen. That way bitches are honey. Baby, I got a red on you. Huh, huh. Yeah, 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 red on you. Huh. Yeah, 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 2024, yeah. Woo! Yeah, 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 2024, yeah. 2024, yeah. 2024. Kiitos Mellakka, sairas meininki niinku aina. Me nähdään ensi vuonna. Bleh! Mä oon vain paljon jutellut niinku kaikkein kojujen kanssa. Ei vittu! Kaikki kysyy, että mä olin vienyt nyt töihin. Juuri ensin on tulossa kahden. Eiks toi ollut semmonen, että... Vadis! Mä viipaan pitää niin. On silleen... Kiitos videon katsomisesta. Tilaa kanava niin et missaa tulevaisuudessa vastaavia videoit. Seuraa myös IG ja TikTok @osmonauttioit. Nähdään ensi videon paris, se on moi!